Näillä näkymin me oltais muuttamassa Espanjaan tämän vuoden elokuussa. Että perheen kanssa sinne ja tullaan takas ensi vuoden toukokuun lopussa, kesäkuun alussa, kun lukuvuosi vaihtuu. Et nyt pitäisi sitten miettiä keino, miten me silti saataisiin tehtyä podcast, mikä keissi podcastia tästä huolimatta. Sulla on siis niinku halu tavalla tai toisella jatkaa mikä keissiä tämänkin myötä? No näin, mä ajattelin ainakin. Mikki vaan mukaan. Mikki mukaan. No voi mä tietty kysyä kesällä, mutta mitäs sitten? Kaikilla on lomat ja tälleen näin, niin meneekö liian hankalaksi? Heinäkuussa töihin, sä oot muutenkin töissä. No heinäkuussa töissä. Se oli sitten Aleksin kesäloma siinä. Kussi! Siis jos vaikka 6 jaksoa saataisiin tehtyä, niin me pystytään lykkää sitä 1,5 kuukaudella, niin kuin 2 päivää, jos saataisiin kuvattua.